Joo, huomenta vaan kaikille kuulijoille ja katselijoille. Mitte nyt vielä onkaan mulla siellä. Kai niitä joittaa pysynyt siellä minun kahtojakin. Mutta purinat sikseen, niin Linkko on ruplattelemaan. Tuolla Linko hylkyttelöö perässä pyöriä. Tuli asennettua se tähän traktoriin kuitenkin. Eihän sitä muuten pärjännyt, jos ei olisi laittanut. Laitapas tuo kamera toiseen. Se on tämä traktorikin jo tainnut palvella 35 vuotta mulle palvelu. On vanha McCorminkin ja on niitä internationaalia. Taitaa olla 64 vuosimalli. Tää on tämä jota. Ja se uusi on tuossa Leppälinko. Se taitaa olla 70-luvulta joskus, mutta kun laakerit vaihdettua siihen, kun siinä nyt on niin verran, että kulumisena tullut se laakereissakin. Ei tapahtunut niin kuin Juakko Tepposen alussa sanoi, että palo Lingosta laakerikki ja se on ihan aika asiallisia. Juakko osoi niitä Vianella niitä sanoja aikoina. Se oli hieno bukletilaala ja minä tykkäsin sitten. Taitaa olla mulla aika paljon hänen tuotantoa tuolla vielä. No se on semmoinen tavallaan pyörähtelijä niissä sanoissa, mutta mennäpä asiaan. Niin ja nämä vanhat kalustot on ollut mulle vähän semmonen henkireikä. Itse kun on osannut pienestä pennusta lähteä roppulailla, niin se ei oo tuo taito vielä ruostunut hirveästi. Tää on pärjäilty ihan pärjäilty näihin pekottiin, minkä moni varmaan ajattelee, että on sillä saatana tuolla ukolla vanhoja koneita, mutta nämä onkin niitä kestäviä, jos osaa vaan korjata. On nuo kaikki tullut vielä kunnostettua itselle. Hyvin tässä on mäntynä, mutta lähdetäänpä päivään jatkamaan, niin lopetellaan tämä ruplatus tähän. En oo hirveä kova puhuupahan mitä puhuukaan. Mutta ei muuta kuin päivää ja mukavia sellaisia, niin ollaan nyt kuulolla taas tässä, kun innostun tekemään videota. Viikonloput menee aina enempi tuolla tähän härnellessä, niin ei kerkiä tekemään, mutta katsellaan nyt sitten. Okei, ei kun heippa vaan ja moi moi!